Hyvää huomenta vaan, tai iltaa, mitä katsoskin tätä videota, mutta mitäs teille meni viikonloppu? Tai sulla, joka katsot tätä, munakin meni vähän aika runsaasti ratin takana, ja nyt sunnuntai oli eilen, ja tänään on maanantai totta kai, niin koko eispäivä tuli nukuttua, kun tuli vähän valvottua yöllä, kun moni kuskina, ja olin paljon tien päällä ja oli vaikka minkälaista hommaa ja tilanteita, niin vähän väsyi henkisesti sun muuta, mutta ihan ok viikonloppu oli siis tosiaankin suuntaan mä nukuin ja sitten mä otin iltalääkkeen suuntaan ja mä ajattelin, että mä saisin vielä nukuttua yö yli, mutta ei. Mä heräsin 2 aikana yöllä ja valvoin sinne 6 asti. Mä nukuin tuohon sohvalle, mikä takana näkyy tuossa noin. Ja siinä mä nukuin noin pari tuntia, sitten mä heräsin ja tässä sitä ollaan. Ja tänään meidän tuon entiselle pomon vanhemmille puuhommiin tehdä halkoja ja katkotaan puita ja kärryy ja sitten kuskataan sentisen pomon klatoonne varmaankin. Siinä näkymin. Ja se varmaan menee päivä ja iltapäivästä mä en todellakaan tiedä paljon mitään. Ja mun auto pitää tänään vaihtaa öljyt Toyota Corollaan, joka on entinen Paltapisi Corolla, jota ei ole enää olemassakaan, vaan se on pelkkä Corolla. Ja tosiaankin siinä pitäisi tulla tarra, mutta kun se maksaa 500 euroa, tai 500-550. Ja on vaikka ollut parikin kertaa se rahaa, mutta kun on mennyt semmoisiin paikkoihin, että tarvii enemmän kuin ne tarroja, mutta ehkä jonain päivänä ei voi tietää. Mutta odotellaan sitä parempaa hetkiä soi tuo herätyskello parempia hetkiä, että olisi sen verran ylimääräistä, niin voisi tietää ne tarrat tai käydä tarrottomassa ja muuta. Mutta näillä eväillä mennään tämä päivä. Ja yritän ottaa tänään videota, tai lähipäivänä ottaa videota, mikä mä liitän tähän sitten, mutta olkaa kuulolla.